rauhallinen istunta. Mutta täytyy olla tarkkana tossa Noora istunta. Rento istunta, parempi. Vaikka vieläkin vähän puristit itse sitä. Ei purista. Puristitpas. Täytyy joskus just testailla, tiedätkö, että mikä on se oikein. Okei, sä voit Tiina hetkeksi siirtää jalkaa alas rentoksi. Näin, oikein Noora. Okei. Noora riittää tän tehtävään nähen, niin katot Elina, että se pysyy siinä sun avulla. Hyvä Noora. Oikein hyvät hypyt nyt. Just näin. Samalla mietit siellä sitä sun tietä ja sit todellakin tietä toisen kavaletin yli. Ette tulli ja sisäreunaa. Okei, parempi. Hyvä. Rytmi, rentoke. Kyllä, just näin. Hyvä Noora, ei oo mikään kiinni. Just näin. Kyllä ne kerkee ponnistaa näitä. Hyvä. Sama siellä, mieti se rytmi. Jos se vähän kiirehtii, niin sulla ei oo mikään hätä. Hyvä. Odota. Joo, hyvä. Ihan oikein. Se oli ihan hevoseltakin oikea ratkaisu. Näin sen pitääkin olla, että on sen verran aikaa myös ennen estettä. Kun pieniä esteitä on, niin sillä hevosella on aikaa miettiä, että mitä pitää tehdä. Eti linja. Ja odota. Hyvä. Just näin. Sitten korjaa se lauka. Nyt se oli paljon paremmin suora. Harmi kun se ei tehnyt sitä vaihtoa.